No niin, Tarja Tyttönen. Mikä Tarja Tyttöstä itkettää? Jouduttiin pihalle asunnosta. Voi ei. ei. Oliko remontti tulossa? Kerro pukille. Tui Mäntyniemen uusi asukas. No, kuka sinne muuttui? Sauli. Sauli, poika, vei Tarjalta kodin. Ai, ai, Sauli. Mutta on muutakin vielä kerrottavaa. Kerro, Tarja, pukille, kerro. Väksiäisrahjana, niin meidän penaveti lärvit. Voi ei. Joo, joo. Oksentelija teki kaikki, mä veisin kotosalle. Aivan. Aamulla mä päätin, että mä oon oikein kiltti muori. Mmm, hyvä, Tarja. Kattevin ikkunasta ulos ja aurinko paistui, ja oi sininen taivas. Oi, kaunis mm. kuva. Hanki hohti. Oi. mutta se hanke oli joku virtsän vä. Ja, oli. ja oli vielä virtsalla kirjoitettu, että tyhmä. Siis kusella. Joo, se oli silleen kirjoitettu, että tarjoaa tyhmä. Ja päätin selvittää sitten se asia. No mitä sulle selvisi? Se oli meidän pena virtsa. Oh. Joo, mutta käsi ava. Oi Anneli Jäätteenmäe.